Morjesta. Morjesta. Toi kärryprojekti saa nyt odottaa vähän aikaa. Mä nyt teen tässä kaikenmoista muutakin samalla. Se nyt tulee sitten, kun se tulee. Mä tulin tähän puutoimelle. Katso, jos täältä löytyisi sopivasti jotain levyä, niin mä teen tähän semmosen pöydän, tulisiko se tännekin sitten, tohonkin sitten ja varmaan tonne repsikan puolelle asti. Se voisi olla kiva, kun tuossa olisi semmonen taso ja tässä olisi itse asiassa, kun tässä olisi semmonen, tiedätkö sä, että sais kartan tähän, niin olisi vähän helpompi suunnistaa, kun mä tykkään kartalla mennä, kun se on jotenkin niin kiva. Ja saisihan tohon sitten kato telineen, tiettäks te tolle puhelimellekin sillain, että jos puhelimesta kattoo karttaa. Ja noin säätimethän nyt kyllä ne, jos vaikka se pöytä tulisi niin kuin näin tähän, niin pääsee tänne säätimiin käsiksi kuitenkin. Ja eikä toi konetilanpeittohan nyt vie tosta kuitenkin kulkutilaa, niin ei se haittaa, vaikka se täältä yläpuoleltakin menee. Mä oon sen verran hoikassa kunnossa vielä toistaiseksi, että mä mahdun siinä kulkee. Ja kyllähän tää tilava hytti on kaiken kaikkiaan, että kyllä tässä niinku tilaa. Ja toi pöytä saisi tosta lähteä sitten huisun vittuun, niin pääsis paremmin kulkeen tosta tonne takatilaan. Mikä sieltäkin tarttis toi ovi nyt laittaa. Se on nyt avattuna, kun se lukko jääty talvella, niin se on talvesta asti saatana ollut. Ei mitään, täytyy poiketa tonne sisälle tosiaan, niin joo, ei siitä taka löyty sieltä, mutta en mä ottanut mukaan. Mitä mä otan autosta? Oli mun mielestä kalliita, kun oli jämäpaloja. 21 oli 13,94. Niin mun mielestä se on jämäpalasta vähän liikaa. Katsotaan, jos täältä Ylöjärven puusta löytyisi sahajämiä. Meikäläinen on jämänmettästä ja kato, täällä on jämä. Joo, näeskin niin semmonen. No niin, siinä sitten taas seuraava projekti. Mutta siitä seuraavassa jaksossa.